Helsingin Rautatientorin laidalla komeilee jylhä kansallisteatteri, jossa kertomusten mukaan kummittelee yksi jos toinenkin entinen näyttelijä suuruus. Depressiivinen ihminen Urho Somersalmi surmas kirveellä vaimonsa ja sen jälkeen hirtti itsensä oman asuntonsa kattokruunuun tuolla Helsingin Töölössä. 1888 syntynyt Urho Somersalmi teki kansallisteatterissa pitkän ja arvostetun 50 vuoden uran. Hänet tunnettiin erityisesti miehisistä sankariosista sekä ensirakastajien rooleista. Myös hänen vaimonsa, Aili Somersalmi, oli arvostettu näyttelijä. He tapasivat toisensa vuonna 1906 tullessaan teatterin oppilaskouluun. Naimisiin nuori pari meni 6 vuotta myöhemmin, vuonna 1912. Heistä tuli kansallisteatterin legendoja ja he kuuluivat myös Suomen ensimmäisiin elokuvanäyttelijöihin. Urho Somersalmi. Myöhemmällä urallaan hän ei pystynyt oikein enää sopeutumaan tämmöiseen moderniin näyttelemiseen, niin hän joutui pikkasen sivuraiteille täällä Suomen kansallisteatterissa ja ilmeisesti hieman myöskin siitä asiasta otti ja masentui. Ja sitten hänen vaimonsa, Aili Somersalmi, joka oli myöskin näyttelijä täällä, niin heidät sitten pikkasen enemmänkin kai jo painostettiin eläkkeelle täältä ja sitten eläkevuosina kävi sitten sillä tavalla, että tätä on usein esitetty vähän musta huumorin säästämänä tätä tarinaa, mutta ei tässä mitään hauskaa ole. Mutta siinä kävi niin, että depressiivinen ihminen Urho Somersalmi surmas kirveellä vaimonsa ja sitten viimeisteli vielä kaksi puukoniskua rintaa, veitseniskua rintaa ja selkeän hirtti itsensä oman asuntonsa kattokruunuun tuolla Helsingin Töölössä. Ja hänetä on hieman ironisesti kerrottu nyt sitten kirvesmies Somersalmiksi myöskin, mikä on tavallaan vähän ehkä kontekstista ottaen niin pikkasen turha huonoa huumoria. Joka tapauksessa Urho Somersalmi on se varsinainen haamu täällä, josta ehkä puhutaan eniten. Ja hän ilmestyy näkyviin tuolla toisella parvella, joko katsomossa ja jonnekin tarinoiden mukaan toisen parven tuolla ylälämpiössä, eli toisen parven lämpiössä. Ja hän ikään kuin muuttuu näkyväksi muutamiksi sekunneiksi ja sen jälkeen hän häipyy pikkuhiljaa, ikään kuin muuttuu läpinäkyväksi ja sen jälkeen katoaa kokonaan. Ja täällä on muutamilla vanhemman polven näyttelijöillä vielä semmoinen maneeri olemassa, että kun he menevät tuonne näyttämölle ennen esityksen alkua, niin aina tervehtivät Urhoa, että ihan siihen nähden, että hän ei nyt näytelmää rupeaisi häiritsemään. Ja mä nyt voisin kertoa sen oman kokemuksen, jota ei tarvitse ottaa vakavasti, mutta kun filosofit sanoivat, että sattumaa, niin että sattumaa ei ole olemassakaan, että sattumaa ei pidä uskoa, niin mä tuossa vajat 2 viikkoa sitten perjantai-iltana olin tuolla tämän talon yleisövessassa ja hän laitoi vessapapereita kuntoon ja oli myöhäisilta, niin talon putkisto piti aivan sietämätöntä meteliä. Sieltä kuului semmoinen ulina, että se kävi jo korvien kautta hermoihin ja mulla rupesi silmät valumaan suurin piirtein sen takia. Ja, niin mä sanoin loppujen lopuksi ääneen siellä yksin siellä vessassa, että lopeta jo Urho, sillä samalla sekunnilla se ulina lakkasi. Ja, koska sattumaan ei pidä uskoa, niin mun on kai pakko uskoa, että Urho reagoi siihen asiaan. Mutta tämä on Urho Somersalmen tarina oikeastaan. Myös entisen näyttelijäsuuruuden Arne Leppäsen kerrotaan kummittelevan teatterin käytäviltä. Leppänen aloitti kansallisteatterissa vuonna 1916. Somersalmen tavoin myös Leppänen tunnettiin erityisesti sankari- ja rakastajan rooleistaan. Leppänen jätti teatterin vasta sairauden pakottaessa vuonna 1937. Myöhemmin samana vuonna hän menehtyi. Häntä on kuitenkin vielä kuolemansa jälkeenkin kohdattu teatterilla. Koska toinen näistä tarinoista kertoo nyt useammasta kohtauksesta, mä en osaa sanoa, mutta mä tiedän 2 varmaa, mutta sanotaan, että siihen toiseen tapahtumaan liittyy se, että Arne on nähty ilmeisesti useamman kerran saman henkilön toimesta ilman, että tämä ihminen on tajunnut, että kyseessä on Arne. Mutta siis ensimmäinen tarina, jonka mä olen kuullut ja mä olen lukenut tämän itse asiassa ja mä olen lukenut tämän näyttelijä Pentti Siimeksen elämäkerrasta. Ja siinä hän kertoi, että yksi tämän talon ravintolan morkun tarjoilijoista olisi ollut yötä täällä joskus 50-60-luvulla, ehkä vähän myöhemminkin, mä en ihan tarkkaan vuotta tiedä, niin
Hän olisi ollut yöllä nukkunut tuolla suuren näyttämön alla olevassa tilassa. Nykyään siellä ei pysty nukkumaan, mutta silloin aikanaan täällä pystyi viettämään yönkin. Ja hän olisi havahtunut yöllä siihen, että joku muukin on täällä kuin minä, ja hän olisi avannut silmänsä ja siinä olisi seisonut mieshahmo. Hän oli sitten, tämä tarjoilija oli kiljaissut pikkasen säikähdyksestä ja tämä mieshahmo sitten hävinnyt saman tein. Ei halunnut selvästikään säikäyttää ketään, oli vaan utelias. Ja nyt tämä tilanne paljasti sillä tavalla, että kun Arne Leppäsen muotokuva paljastettiin tässä samassa tilassa, missä me ollaan nytten, niin tämä tarjoilija seisoi näyttelijä Pentti Siimeksen vieressä, ja kun tästä taulusta otettiin tämä verho pois edestä ja ne piirteet paljastuivat, niin tämä tarjoilija sanoi, että tuo mies se oli. Ja tämän jälkeen hän siirtyi omiin töihinsä. Pentti Siimes yhytti hänet sitten jonkun aikaa myöhemmin ja kysyi, että kuule, mitä sä tarkoitit sillä, että tuo mies se oli. Ja hän sanoi, että se oli se mies, joka herätti hänet. Herätti hänet siellä näyttämön alla sinä ja sinä yönä. Ja siis tarpeetonta sanoa, että tietysti reilusti ennen tämän miehen, reilusti tämän miehen kuoleman jälkeen. Ja toinen tarina on sitten, se liittyy tämän talon remonttiin, joka tapahtui tuossa vuosituhannen vaihteessa. Ja siinä tilanteessa niin tämän talon henkilökunnan edustaja kävi kyselemässä täällä työtä tehneeltä toisen firman, rakennusfirman, remonttifirman työntekijältä, että onko työntekijöiltä, että onko kaikki kunnossa. Ja yksi heistä sitten valitti, että tuo yksi mies täällä näin, niin hän seuraa häntä koko ajan. Ja että hän sanoi, että häntä ei tarvitse seurata, että hän tekee työtä rehellisesti. Ja tämän talon edustaja sitten ihmetteli, että kuka tällä nyt on seurannut. Että hänen tietääkseen kukaan, niin hän oli näyttänyt Arne Leppäsen muotokuvaa ja sanonut, että tuo mies tuossa seuraa häntä koko ajan. Hän on nähnyt hänet monta kertaa. Ja siinä vaiheessa sitten talon edustaja sanoi, että tuo mies tuossa on ollut haudassa kohta 70 vuotta. Ja tässä tilanteessa sitten tämä remonttimies oli sitten pakannut tarvikkeensa ja laittanut ne työkalupakki ja sanonut, että minä häivyn täältä, enkä tule enää koskaan takaisin. Tämä oli se tarina. Tähän liittyy siis toisin sanoen selvästi useampi kohtaus. En tiedä tuon tarkkaan sanoen kuinka monta. Kuinka paljon sä itse uskot näihin tarinoihin tästä kummittelusta? Mä pidän itseäni järkimiehenä, mistä moni voi olla kyllä eri mieltä, mutta mä en usko näihin, mutta mun on pakko uskoa näihin, koska nämä ihmiset, jotka niitä kertoo, niin ne on täysin, mä pidän heitä täysin järkevinä ihmisinä. Just Pentti Siimekseltä tulee näitä tarinoita muita, ei heissä ole mitään semmoista sanomista, että heidän niin kuin arvostelukyvynsä pitäisi kyseenalaistaa. Kyllä mä uskon, koska mun on pakko. Pakko järkevät ihmiset kertoo niin.